taas se on myöhässä. Missähän se reppahousu oikein viipyy, hei? Tää Marko-poika. Amico Alen! Amico! Päivää hyvää! No niin, morjesta. Olisi tänään bemaripäivä tiedossa. No niin. Oletteko valmiina? No kyllä, mä uskon näytä, että minkälaisia se tuli, dieselillä vai? Mikäs tää nyt sitten on? Dieseli. No. Onko se modaa nyt, jos sanotaan näin? Ei, tää on kuule uutta M-sarjalaista ja kuule vähän isompaa mallia, farmaria, vähän perheautoa, mutta tuut yllättymään. Hyvä. Juo kahvia. Sit tuut perässä. Yes. Töihin. Tutustuminen BMW:n turbomaailmaan on varsin mielenkiintoinen komennus. Millaista suorituskykyä tarjoaakaan M-sarjalaiset kahdesta eri perheestä, sedanmallinen bensakone ja farmari diesel? Näitsä? Joo, huima poika. Tunnet varmaan paikan, tänne mä sut toin. Täällä Kyllä. oli viime vuonnakin. Täällä me oltiin syksyllä, testattiin aika montakin autoa ja nyt on uudet kujet, uudet autot. Ja aloitetaan nyt tällä sun M5:llä, joka on täyttä rautaa. M-sarjan viides sukupolvi merkkeineen täytin, mutta sitten... Huiman näköinen paketti, hei. Biturbo, tuplaturbot, V8. Se on nätti ja pieneen tilaan laitettu. Kyllä. Ne alkaa olla liian kauniita jo. Mut ulkomuodosta muuten. Tää on M5:sta tullut 19 tuuman rengas. Ja meitä vauhtiveikkoja kiinnostaa tietysti putken päät. Neljällä röörillä. Neljä rööriä, joo. Valtteria. Joo, mutta ei tässä paljon eroa ole, niin kuin sanotaan M5, jos puhutaan viime vuoden mallista edellisestä, niin ei tässä hirveästi ole muuttunut. Ei. Mutta tehdään sillä lailla, että kokeillaan nyt tätä ja jätetään toi minun herkkuni ihan viimeiseksi. No, jätetään se. Andiamo! Onko se M1 Sport moodilla nyt se? Kaikki pitäisi olla. Tämä on nyt rajuimmalla vedolla vaan, mitä nyt tästä irti saadaan. Kyllä. Mites toi tuplaturbo tässä käyttäytyy? Erittäin ihanasti. Kyllä tää niinku vastaa kaasuun täydellisesti. Ajettavuudeltaan M5 on entistä napakampi. Ja kyllähän 4,4-litrainen V8 sykkii radalla upeasti. Seitsenvaihteinen kaksoskytkin vaihteisto on piirun tarkka ja kokenut rattivaari suorastaan mykistyi auton tarjoamista säätömahdollisuuksista. Tosin keli ei ihan suosinut meitä ja näin luovuutemme kärsi pienen takaisin. Tämä märkä keli tekee myös tässä semmoiset pitää, ei pidä. Iso mies leikkii ja jaksaa leikkiä. Mitä vaan teetkin, painat kaasua, jarrutat, niin kaikki on niin helppoa. Et se, että tämä yllyttää sua ajaa niin pirun kovaa, niin paukku on hyvä. Tämä on priimaa. No, minkälainen pössis jäi nyt saksalaisesta? Tämä oli vähän sun ensi purasu pitkästä aikaa. Näin on. Kunnon purasu. Joo, kyllä. Kyllä mä tykkäsin. M5:hän on todella makea laite ja moottorin tehot on mielettömät. Voimansiirto toimii, vaihdelaatikko on erittäin makea. Mitä tämä auto olisi, jos tämä olisi nelivetovia näillä? Jään odottaa. Siinäpä on suuri kysymysmerkki vielä. Todella mielenkiinnolla. Mutta kuuntele, ruusuisia kielikuvia tulee sinun suustasi hetken kuluttua myös, kun pääsemme Farkkobemari kyytiin. 5.50. No aivan oikein. Eikö se ole kiva? Lähdetään tällä kohti pohjoista. Vähän marjaan. Yeah.